Thank you all for welcoming us here. Kiitos kaikki, että toivotatte meidät tervetulleeksi tänne. I'm a little bit out of my comfort zone. I'm not used to doing this. I'm used to watching my wife speak. Mä oon vähän epämukavuusalueella. Mä oon tottunut katsomaan, kun mun vaimo puhuu. As which my wife, she is a minister and she's going to bring forth the word. Ja mun vaimo, hän palvelee Jumalaa ja jakaa sanaa. So I'm blessed to be along with her today. Ja mä oon tosi siunattu, että mä saan olla hänen kanssaan tänään. On this trip. Ja tällä matkalla myös. Living with her has been quite a trip in itself. Hänen kanssaan asuminen on ollut jo reissu itsessään. I get to see firsthand what it's like for God to work in our lives. Mä näen parhaalta paikalta, minkälaista, miltä se näyttää, kun Jumala työskentelee hänen elämänsä kautta. I've seen things where they look coming against us, they look impossible. Mä näen asioita, jotka näyttää mahdottomalta. But when we turn to the Lord and we bring the Lord into it and ask him for the way. Kun me käännytään Jumalan puoleen ja pyydetään Jumalaa tulemaan siihen ja näyttämään hänen tiensä. It's so amazing to watch him show up and to see how he does things. Se on tosi upeaa nähdä, miten Jumala tulee ja miten hän sit lopulta tekee ne asiat. So in that I've been very blessed to have. Siinä mielessä mä oon ollut tosi siunattu Terry saadessani my wife. Terrin mun vaimoksi. So anyway, I will bow out and turn this over to her. Mutta joka tapauksessa annetaan tilaa Terille. Hän saa tulla jakamaan. All right. Thank you. Thank you. Moi. Moro, moro. You just witnessed a miracle, my husband stepping up to the microphone. Te just todistitte ihmeen, kun mun mies tuli puhumaan mikrofoniin. Tom and I have been married 23 years this August. Me ollaan tämän vuoden elokuussa oltu 23 vuotta naimisissa. But before we were married, mut ennen kuin me oltiin naimisissa, I had been divorced 5 times. Mä oon eronnut 5 kertaa. We were baby Christians when we married. Me oltiin vauvakristittyä, kun me mentiin naimisiin. 1 year after the marriage, I was still an unhappy woman. Vuosi avioliiton jälkeen mä olin vieläkin tyytymätön nainen. I had 5 children when I married Tom. Mulla oli 5 lasta jo siinä vaiheessa, kun mä menin Tomin kanssa naimisiin. He had 1 daughter. Hänellä oli 1 tytär. Together we have 6. Yhdessä meillä on 6. When we married, he told me he was the curse stopper. He was the curse stopper. Kun mentiin naimisiin, niin hän sanoi, että hän on kirouksen pysäyttäjä. But truly it was the Father and Jesus. Mutta oikeasti se oli Isä ja Jeesus. 1 year into our marriage, vuoden päästä, vuoden jälkeen meidän avioliitossa, I was extremely unhappy. Mä olin todella onneton. Because my life had been spiraling downward. Koska mun elämä oli ollut alakierteessä. I was broke financially. Mun rahat oli loppu. Sick in my health. Mä olin sairas. In my mind. Mun mieleltä. My body, keholta. My relationships were a mess with family. Mun suhteet ja perheasiat oli ihan sekaisin. I had lived 42 years trying to live life on my own. Mä olin yrittänyt 40 vuotta elää elämää omillani. We had been attending church 9 years. Me oltiin käyty seurakunnassa 9 vuotta. We had a casual knowledge of God. Meillä oli semmoinen yleinen tieto Jumalasta. But no personal relationship with him. Mut ei henkilökohtaista suhdetta. One day, extremely unhappy. Yhtenä päivänä todella onnettomana. I hit my knees on the floor, the kitchen floor. Mä menin polvilleni keittiössä. And cried out to God. Ja itkin Jumalaan puoleen. I said, God, if you're real. Mä sanoin, että Jumala, jos sä oot todellinen. I need to know. Mun täytyy saada tietää.
Only way I can explain what happened. Ainoa miten mä voin selittää mitä tapahtui. Is that I came to the end of myself. Et mä tulin itseni loppuun. And the Lord overwhelmed me. Ja Jumala täytti mut. With his presence. Hänen läsnäolollaan. I was aware he was with me. Mä olin tietoinen, että hän on mun kanssa. His love healed me. Hänen rakkautensa paransi mut. I started reading the Bible. Mä aloin lukemaan Raamattua. And I got serious about the Father and Jesus. Ja mä tulin tosi totiseksi isästä ja Jeesuksesta. I went to bed one night and prayed. Ja yhtenä yönä mä menin sänkyyn ja rukoilin. How do I know the Bible is true? Miten mä tiedän, että Raamattu on totta? Three times in the night. Kolme kertaa sen yön aikana. I heard this scripture spiritually. Mä kuulin hengellisesti tämän Raamatun paikan. 2 Peter 1:20, 21. Toinen Pietari 1, 20 ja 21. Knowing this first, that no prophecy of scripture is of any private interpretation, for prophecy never came by the will of man, but to holy men of God spoke as they were moved by the Holy Spirit. Ennen kaikkea teidän tulee tietää, ettei yksikään Raamatun profetia ole kenenkään omin neuvoin selitettävissä, sillä mitään profetiaa ei ole koskaan tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan Pyhän Hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. From that day forward, siitä päivästä eteenpäin, I knew the Bible was true. Mä tiesin, että Raamattu on todellinen. Faith is a decision. Usko on päätös. That God's word is true. Et Jumalan sana on totta. That's the best decision I've ever made. Se on paras asia, minkä mä oon koskaan tehnyt. The Holy Spirit was drawing me into the body of Christ. Pyhä Henki veti mua lähemmäs Kristuksen kehoa. I submitted my life to the Father. Mä annoin elämäni isälle. Through a relationship with Jesus Christ. Suhteessa Jeesuksen suhteen kautta. That changed my life, radically changed my life. Se muutti mun elämän radikaalisti. I read the word. Mä luin sanaa. And applied it to my life. Ja laitoin sen käytäntöön mun elämään. Whatever the word said, mitä ikinä se sana sanoi, I started agreeing with the word. Niin mä aloin toimimaan sen pohjalta. The Lord, I started having dreams and visions. Ja Jumala alkoi näyttämään mulle näkyjä ja unia. Through studying the word, sen Raamatun tutkimisen kautta, I was hearing from the Father. Ja mä kuulin isältä. How much he really loves us. Kuinka paljon hän oikeasti rakastaa meitä. His love started to heal every area of my life. Hänen rakkautensa alkoi parantaa kaikkia alueita mun elämässä. I had to agree that I was really loved. Mun vaan täytyy hyväksyä sen, että mä oon todella rakastettu. His love healed my life. Hänen rakkaus paransi mun elämän. I was $40,000 in debt. Mä olin 40 000 euroa veloissa. And the Lord healed the debt. Ja Jumala paransi sen velan. He gave me instructions. Hän antoi mulle ohjeet. Step by step. Askel kerrallaan. Through his word. Hänen sanansa kautta. And today I'm debt free. Ja tänään mä oon velaton. Also my children. Myös mun lapset. That we all were fighting against one another. Mä jatkuvasti riitelin mun lasten kanssa. God restored all my relationships with family. Jumala paransi kaikki mun perhesuhteet. Tom and I's marriage flourished. Mun ja Tomin avioliitto kukoisti. As we prayed together. Kun me rukoiltiin yhdessä. Studied the word. Opiskeltiin Raamattua. I read the word continuously.
Mä luin Raamattua jatkuvasti. And would share with my husband what I learned. Ja jaoin mun miehelle sen, mitä mä olin oppinut. When we get saved, kun me pelastutaan by Jesus Christ, Jeesuksen avulla, we have an individual responsibility. Meillä on henkilökohtainen vastuu. To tell others, kertoo muille, what the Father is telling us. Mitä Isä kertoo meille. Know the one who knows it all. Tuntekaa hänet, joka tuntee kaiken. And learn from him. Ja oppikaa häneltä. That's what I did with my life. Se oli se, mitä mä tein mun elämällä. I got to know who the Father and Jesus really is. Mä sain tuntea, kuka Isä ja Jeesus oikeasti on. Applied the word to my life. Laitoin sen sanan käytäntöön mun elämään. And learned as I went. Ja opin lisää, kun homma meni eteenpäin. I'd like to read another scripture. Mä haluan lukea lisää Raamattua. Matthew 6:33. Matteus 6:33. But seek first the kingdom of God. Etsikää ensin Jumalan valtakuntaa. And his righteousness. Ja hänen vanhurskauttaan. His righteousness means doing life his way, laying down our way and doing it his way. Hänen vanhurskaus tarkoittaa, että me eletään elämää hänen mukaansa, jättäen oman tapamme elää elämää. And all these things shall be added unto you. Niin kaikki teille annetaan. Everything started to change as I shared. Kaikki alkoi muuttumaan sitä mukaan, kun mä jaoin. Today I am a pastor. Ja tänä päivänä mä oon pastori. Of two church locations. Kahdessa eri seurakunnassa. An author. Ja kirjailija. And have travel ministry. Ja matkustan hengellisessä työssä. But life wasn't always that way. Mut elämä ei aina ollut tällainen. Until I gave my heart to Jesus. Kunnes mä annoin mun sydämen Jeesukselle. When Jesus moved in. Kun Jeesus muutti sisään. He brought his presence. Hän toi läsnäolonsa. His love. Hänen rakkautensa. His gifts. Hänen lahjat. His power. Hänen voiman. And himself. Ja hänet itsensä. I began to really get to know the Father and Jesus. Mä aloin todella tuntemaan Jeesuksen ja Isän. And I grew to know. Ja mä kasvoin tuntemaan. That I was free. Et mä oon vapaa. Not to live the way I wanted to live. Enkä elä sen mukaan, mitä mä elän. But to live the kind of life Jesus lived. Vaan vapaa elämään sen elämän mukaan, mitä Jeesus eli. I had a word from the Lord. Mä sain sanan Herralta. To open a Christian bookstore. Avata kristillisen kirjakaupan. And a cafe. Ja kahvilan. It was located in a historic district. Ja se sijaitsi tietynlaisella alueella. Where people traveled from all over the world. Vilkkaalla alueella, missä ihmiset matkusti ympäri maailmaa. The word says. Ja Raamattu sanoo. Read the word. Lukekaa and sanaa. Do the word. Ja tehkää sen mukaan. As people came into the store. Kun ihmiset tuli sinne kauppaan. They would pour out their hearts. Niin ne vuodatti sydämensä. And we would point them to Jesus. Me ohjattiin heidät Jeesuksen luokse. People came in sick. Ihmiset tuli sairaina. We laid hands. Me laskettiin kädet. They left healed. Ne lähti parantuneena. We saw the dead raised. Me nähtiin kuolleiden heräävän. Demons bound. Demonit lähti. Broken hearts healed. Murtuneita sydämiä parani. The gospel of Jesus Christ. Jeesuksen evankeliumi. Every day we went to work. Joka päivä mentiin töihin. For 10 years. 10 vuoden ajan. Standing in faith. Seisten uskossa. Doing what the word tells us to do. Tehden sen mukaan, mitä sana ohjaa meitä tekemään. It was a church in the marketplace. Se oli niinku kirkko ja kauppa samassa. We learned to stand in faith for our finances. Me opittiin seisomaan uskossa taloudellisesti. For our relationships. Meidän suhteessa. I had many illnesses in my lifetime. Mulla oli monia sairauksia mun elämän aikana. High blood pressure.
korkea verenpaine, stress and anxiety, stressiä ja ahdistusta. I used to wear glasses. Mä ennen pidin laseja. Joints, pain in the joints and knees. Nivelkipuja polvissa ja muualla. Today I am completely healed in the name of Jesus. Ja tänään mä oon täysin parantunut Jeesuksen nimessä. My husband Tom had been diagnosed with cancer, given 10 years to live. Mun miehellä Tomilla diagnosoitiin syöpä ja annettiin 10 vuotta elinaikaa. After praying and speaking out life to his body in the name of Jesus. Kun oltiin rukoiltu ja puhuttu elämää hänen kehonsa Jeesuksen nimessä. He was completely restored and healed. Hän oli täysin ennallistettu ja parannettu. By Jesus' stripes we are healed. Jeesuksen haavojen kautta meidät on parannettu. My children all have given their hearts to Jesus Christ. Mun kaikki lapset on antanut sydämensä Jeesukselle. I have 6 daughters. Mulla on 6 tytärtä. 2 of them work in the ministry with us. 2 heistä on mukana palvelutyössä. My daughter was impacted. Was. She was my daughter is going to come up and give her testimony. Ja mun tytär tulee kertomaan hänen todistuksensa. Of how our lives following Jesus. Miten meidän elämä Jeesusta seuratessa impacted her. Vaikutti häneen. Affected her. Okay. Hello everyone. Moro kaikille. I am the second daughter of 6. Mä oon toinen 6 tyttärestä. I was already in college when my mom became saved. Mä olin jo yliopistossa, lukiossa kun mun äiti pelastui. So of course I was living life like I wanted to. Ja totta kai mä elin jo elämää sen mukaan miten mä itse halusin. I didn't know anything about living for the Lord. Mä en tiennyt mitään Jumalalle elämisestä. Or what it was like to be saved. Tai minkälaista oli olla pelastettu. I was doing things my own way. Mä tein asioita omalla tavalla. As I would be off in college. Sillä että mä olisin suosittu lukiossa. My mom would call me. Mun äiti soitti mulle. And asked me if I was going to church anywhere. Ja kysyi, että käykö mä koskaan enää missään seurakunnassa. Of course I would say no. Ja totta kai mä sanoin, että en. And didn't want anything to do with that. Mä en halunnut mitään olla missään tekemisissä senkaan. But after 6 years. Mut 6 vuoden jälkeen. My mom calling me. Kun mun äiti jatkuvasti oli soittanut mulle. And when she would come visit me and when I would go visit her. Kun hän oli tullut mun luona käymään, kun mä olin käynyt hänen luonaan. And seeing how much her life had changed. Ja miten paljon mä näin, että hänen elämänsä oli muuttunut. And how much she had stuck to it. Ja miten paljon hän oli kiinnittäytynyt siihen. And see how God had changed her. Ja nähdä, miten Jumala oli muuttanut häntä. For the better. Parempaan. And as my life was spiraling downward. Ja kun mun elämä. Like my life was. Like everything was going downward. Like niin kuin mun elämä oli vaan alakierteessä. I seen how much the Lord had changed my mom's life. Mä olin nähnyt, miten paljon Jumala oli muuttanut mun äidin elämää. And how much happier she was. Ja miten paljon onnellisempi hän oli. And I decided I wanted that too. Mä päätin, että mä haluan myös sitä. I seen how God changed her life. Mä olin nähnyt, miten Jumala oli muuttanut hänen elämän. So then I was hoping God could change mine. Joten mä myös toivoin, että Jumala muuttaisi mun. Because it wasn't looking good. Koska se ei näyttänyt hyvältä. I was unhappy. Mä olin onneton. And I knew there had to be a change. Ja mä tiesin, että jotain täytyy muuttua. Mom would always pray. Äiti aina rukoili. For kingdom connections. Taivaan yhteyksiä. And I always had people coming in my life. Ja mulla aina tuli ihmisiä mun elämään. Telling me about Jesus. Kertoi mulle Jeesuksesta. And one day someone invited me to church. Ja yhtenä päivänä joku kutsui mut seurakuntaan. And I decided to go. Ja mä päätin lähteä. And that is when my life changed. Ja silloin mun elämä muuttui. Because I started dedicating my life to him. Koska mä aloin omistamaan mun elämää hänelle. Reading the word. Lukien sanaa. And as I read the word,
Ja kun mä luin Raamattua, my life changed. Mun elämä muuttui. I was no longer desiring the things I desired before. Mä en enää halunnut niitä asioita, mitä mä ennen halusin. I was wanting what God had for me. Mä halusin sen, mitä Jumala halusi antaa mulle. I wanted to change. Mä halusin muuttua. So I made that decision. Joten mä tein sen päätöksen. To do everything God wanted me to do. Tehdä kaikki, mitä Jumala halusi mun tekevän. And not always does it look like you think it should. Ja se ei aina näytä siltä, miltä sen pitäisi näyttää tai miltä luulisi sen näyttävän. As I gave my heart to Christ, kun mä annoin mun sydämen Kristukselle and started changing, ja aloin muuttumaan, I was married, mä olin naimisissa and my husband wanted nothing to do with it. Ja mun mies ei halunnut olla missään tekemisissä tällaisten asioiden kanssa. So one day I came home from work, joten yksi päivä mä tulin kotiin töistä and he told me he did not want to be married anymore. Ja hän sanoi, että hän ei halua enää olla naimisissa. Because I love Jesus too much. Koska mä rakastan Jeesusta liikaa. And he didn't want anything to do with it. Ja hän ei halunnut olla tekemisissä senkaan. So even though the enemy was trying to knock me down. Ja vaikka vihollinen yritti saada mut lyödyksi. I had this overwhelming peace come over me. Mulla oli tämmönen yliluonnollinen rauha, joka tuli mun ylle. And I knew the Lord was going to take care of me. Ja mä tiesin, että Jumala pitää huolen musta. And that is when I moved back home. Ja silloin mä menin takas kotiin. And started working in the ministry with my mom. Ja aloin tekemään töitä palvelutyössä mun äidin kanssa. And I've been working with her for 13 years. Ja mä oon nyt työskennellyt hänen kanssaan 13 vuotta. We had a bookstore. Meillä oli kirjakauppa. And a restaurant. Ja ravintola. And it was our ministry. Ja se oli meidän palvelutyö. And now I'm a full-time pastor. Ja nyt mä oon täysaikainen pastori. And written 3 children books. Ja mä oon kirjoittanut 3 lastenkirjaa. And on my 4th. Kirjoitan 4. And so the Lord has really changed my life. Ja Jumala on tosi paljon muuttanut mun elämää. All because of my mom's life. Vaan sen takia, mitä mun äidin elämässä on käynyt. So our lives can impact other people. Joten meidän elämät voi vaikuttaa muiden ihmisten elämään. If we stick to what the Lord wants us to do. Jos me halutaan kiinnittäytyä siihen, mitä Jumala haluaa meidän tekevän. And continue to let him work in us. Ja antaa hänen työskennellä meissä. And work out the things that do not belong. Ja hoitaa niitä asioita, jotka ei kuulu meidän elämään. Then our lives can impact others. Sen kautta meidän elämä voi vaikuttaa muiden elämään. To who God have created them to be. Mitä Jumala on luonut, miten Jumala on luonut heidät olemaan. So they can come out of their anger and their sadness and their lives that have been going downward. Jotta Jumala voi tulla, he voi tulla ulos heidän murheesta, heidän vihasta, heidän alakierteestä. So I thank the Lord. Ja mä kiitän Herraa. For using my mother. Että hän käytti mun äitiä. To impact my life. Vaikuttamaan mun elämään. And that is my testimony. Se on mun todistus. After I got saved, sen jälkeen, kun mä pelastuin, and started reading the Bible, mä aloin lukemaan Raamattua. I started feeling guilty. Mulla tuli tosi syyllinen olo. Because my children had not been taught by me the Word of God. Koska mä en ollut opettanut mun lapsille Jumalan sanaa. As new Christians, uusina kristittyinä, we are new creations in Christ. Me ollaan uusia luomuksia Jeesuksessa. And when we give our hearts to Jesus, ja kun me annetaan elämä sydän Jeesukselle, the past is wiped out. Niin menneisyys on pyyhitty kokonaan. But I was feeling really guilty. Mut mulla oli tosi syyllinen olo. And the Lord spoke to me. Ja Jumala puhui mulle. He said, "Give me your children." Hän sanoi, että anna mulle sun lapset. You are free from guilt. Sä oot vapaa syyllisyydestä. Keep following me. Seuraa mua. I will reach your children. Mä kasvatan sun lapset. And Andrea is the proof of that. Ja Andrea on todistus siitä. Even though I failed. Vaikka mä epäonnistuin. But as I repented. Kun mä tein parannuksen. And trusted Jesus. Ja luotin Jeesukseen. The Father in Jesus does not fail us. Isä Jeesus ei petä meitä. He sets all things right. Hän asettaa kaikki ennalleen. John 9:1-5. Johannes 9:1-5.
Walking down the street, Jesus saw a man blind from birth. His disciples asked, "Rabbi, who sinned, this man or his parents?" Jatkaessa matkaa Jeesus näki miehen, joka oli ollut sokea syntymästään saakka. Opetuslapset kysyivät, "Rabbi, kuka teki syntiä, hänkö vai hänen vanhempansa?" Causing him to be born blind, Jesus said, "You're asking the wrong question." Niin, että hän syntyi sokeana. Jeesus vastasi, ei hän tehnyt syntiä. You're looking for someone to blame. Jeesus sanoi, että ei, te kysytte väärän kysymyksen, te etitte jonkun, ketä syyttää. There is no such cause effect here. Ei ole semmoista syytä olemassa. Look instead what God can do. Kattokaa sen sijaan, mitä Jumala tuli ja teki. We need to be energetically at work for the one who sent me here. Meidän tulee olla alttiita näkemään sitä, mitä mun lähettäjä working while tehdä. Working while the sun shines. Tehden töitä niin kauan kuin aurinko paistaa. When night falls, kun yö tulee, the work day is over. Niin työ loppuu. For as long as I am in the world, koska niin kauan kuin mä oon maailmassa, there is plenty of light. On riittävästi valoa. I am the world's light. Mä oon maailman valo. I was struggling with high blood pressure. Mulla oli korkea verenpaine. And I kept looking at what the cause was. Ja mä keskityin koko ajan siihen, mikä se syy on. Instead, I needed to look at what God can do. Sen sijaan mun tulee keskittyä siihen, mitä Jumala voi tehdä. Jesus on the cross took our pain and sufferings. Jeesus otti ristillä meidän kärsimykset ja kivut. I was delivered out of high blood pressure. Mut vapautettiin korkeasta verenpaineesta. When I agreed that God's word was true. Kun mä hyväksyin, että Jumalan sana on totuus. I stopped looking at the cause. Mä aloin katsomaan sitä syytä. And agreed that Jesus died so I could be healed. Ja hyväksyin, että Jeesus kuoli, jotta mä voin parantua. By Jesus' stripes we are healed. Jeesuksen haavojen kautta me ollaan parannettuja. Faith is a decision. Usko on päätös. That God's word is true. Että Jumalan sana on totta. I start applying that to my life in every area. Mä aloin laittaa sitä käytäntöön jokaisella mun elämän osa-alueella. We are overcomers in Christ Jesus. Ja me ollaan voittajia Jeesuksessa. When we had the bookstore and cafe for 10 years, kun meillä oli tämä kirjakauppa ja kahvila 10 vuoden ajan, we learned how to stand in faith by applying the word. Me opittiin, miten seistä uskossa laittaen sana käytäntöön. People from all over would hear us. Ihmiset kuuli meistä kaikkialla. And invite us into their churches. Ja kutsu meidät heidän seurakuntiin. We were going to the jail. Me mentiin vankiloihin. Prisons. Vankiloihin. Everywhere we went. Mihin ikinä me mentiin. We started applying faith and laying hands on people. Me laitettiin usko käytäntöön ja laskettiin käsiä ihmisten päälle. One lady in our cafe. Yksi viikko meidän kahvilassa. She died at the door. Yksi nainen kuoli meidän kahvilassa ovella. And it wasn't any special prayer. Ei ollut mikään erityinen rukous. I just reached down. Mä vaan kurotin alas. And told her to get up. Mä käskin hänelle, että nouse ylös. I told her to say Jesus. Ja mä sanoin hänelle, että sano Jeesus. When we apply faith. Kun me laitetaan usko käytäntöön. It releases the power within you. Se vapauttaa sen voiman sinusta. Jesus is alive. Jeesus on elossa. And he works through the believer. Ja hän toimii uskovan kautta. When we release faith, that's action. Kun me vapautetaan usko käytäntöön tekoina. And Jesus does the healing. Jeesus tekee sen parantamisen. I have seen many get up off their deathbed. Mä oon nähnyt monia nousevan terveenä kuolinpediltä. It's not that I did anything. Ei se ole, että mä tein mitään. It's not that I deserve it.
Ei, että mä ansaitsin sitä mitenkään. I couldn't earn it. Mä en voinut ansaita sitä. I just agreed with the word. Mä olin vaan samaa mieltä Raamatun kanssa. And walk in faith. Ja kävelin uskossa. And leave the details up to the Father. Ja jätin yksityiskohdat isälle. 2 Corinthians 5:7. Toinen korintolaisille 5:7. For we walk by faith, not by sight. Mehän vaellamme uskossa, emme näkemisessä. As a new Christian, I had to learn. Uutena kristittynä. Not to go on what I was feeling. Mä olin oppinut, että mä en toimi sen mukaan, miten mä tunnen. Or what I was seeing around me. Tai mitä mä näin mun vihollisten tekevän. We are free to live the kind of life Jesus lived. Me ollaan vapaita elämään sen mukaan, miten Jeesus eli. I had to unlearn a lot of things. Mun piti oppia pois monista asioista. I had to get out of fear. Mun täytyy oppia pois pelosta. And I had to lay down the way I was doing things. Ja mun täytyy oppia pois tapoja, miten mä toimin. And trust Jesus. Ja luottaa Jeesukseen. When Tom was diagnosed with cancer, kun Tomilla diagnosoitiin syöpä, we kept speaking life into his body and flesh. Me aloitettiin puhumaan elämää hänen kehonsa ja hänen lihansa. We kept telling the cancer to leave in the name of Jesus. Me toistettiin sitä, että syöpä lähde Jeesuksen nimessä. When he went to the doctor, kun hän meni lääkärille, after about 5 to 6 years, 5-6 vuoden jälkeen, the doctor looked into his bladder. Tämä lääkäri katsoi hänen sappean. And he said, "You have. It looks like a brand new bladder." Lääkäri sanoi, että näyttää siltä, että se on täysin terve. There's power in the tongue. Life and death is in the tongue. Kielellä on voima. Siinä on elämän ja kuoleman voima. We have learned to speak life. Ollaan opittu puhumaan elämää. To ourselves. Meidän itsemme ylle. And to others. Ja muiden ylle. You can speak life. Sä voit puhua elämää. The life of the Spirit of God is within us. Sitä elämää, mikä Jumalan hengen kautta on meissä. Submitting your life to the Father. Antaen sun elämän isälle. Through a relationship with Jesus Christ. Sen Jeesuksen ja sun välisen suhteen kautta. Now you can be used of the Lord. Ja nyt me voidaan olla Herran käytössä. The unbeliever. Ei uskovat. Needs the believer. Tarvitsee uskovia. Say I am alive. Sano, että mä oon elossa. With the life of God. Jumalan elämässä. I am alive. Mä oon elossa. With the life of God. Jumalan elämällä. That's what believers are, alive with the life of God. Sitä me uskovat ollaan. Me ollaan elossa Jumalan elämän kautta. And they overcame him by the blood of the Lamb and by the word of their testimony. And they did not love their lives to the death. Ja he voittivat hänet lampaan veren kautta ja heidän sanansa todistuksensa sanalla. Ja he eivät rakastaneet heidän elämiään kuolemaan saakka. In our family we started sharing our testimonies. Meidän perheessä me alettiin jakamaan meidän todistuksia. To all those around us. Kaikkien meidän ympärillä olevien kanssa. All the healings. Kaikki parantumisia. And our lives being restored. Miten meidän elämä ennallistui. And others were interested. Ja muutkin kiinnostui. So out of giving our hearts to Jesus. Ja se, että me annettiin meidän sydämet Jeesukselle. And trusting him. Ja luotettiin häneen. Applying the word. Laittaen käytäntöön sanan. A church was established. Seurakunta perustettiin. A Christian bookstore and cafe. Kristitty kirjakauppa ja kahvila. And now a church in 2 locations. Ja nyt 2 seurakuntaa eri paikoissa. We do TV. Me tehdään TV-ohjelmia.
And we go wherever Jesus asks us to go. Ja mennään, mihin ikinä Jeesus pyytää meitä menemään. 23 years ago, 23 vuotta sitten, I would have never dreamed, mä en olisi voinut koskaan unelmoidakaan, that I would be a senior pastor, että mä olisin johtava pastori, of the ministry of Jesus. Jeesuksen palvelutyössä. Jesus is king. Jeesus on kuningas. Of our ministry. Meidän palvelutyössä. Jesus is Lord. Jeesus on Herra. Of our life. Meidän elämässä. Of our wealth. Meidän vauraudessa. Jesus is Lord of our children. Jeesus on meidän lasten Herra. Jesus is Lord of our health. Jeesus on meidän terveyden Herra. Jesus is Lord of every area of our life. Jeesus on jokaisen meidän elämän osa-alueen Herra. Jeesus sets all things right. Asettaa kaikki asiat oikein. Anyone who calls on God for help, kuka tahansa kutsuu Jumalaa apuun, gets help. Saa apua. I called on God for help 23 years ago. Mä kutsuin Jumalaa apuun 23 vuotta sitten. I asked him questions. Mä kysyin häneltä kysymyksiä. The Father loves to answer our questions. Isä rakastaa vastata meidän kysymyksiin. I personally would talk to him. Mä henkilökohtaisesti puhuin hänelle. And expect to hear from him. Ja odotin kuulevani häneltä. I quit doing all the talking. Mä lopetin kaiken puhumisen. When I prayed. Kun mä rukoilin. And listened. Ja kuuntelin. And there would be an awareness. Ja mulla tuli tietoisuus. And the spirit of wisdom would come. Ja viisauden henki tuli mun ylle. I wrote a book asking the 20 questions that I asked God. Mä kirjoitin kirjan niistä 20 kysymyksestä, mitä mä esitin Jumalalle. The Father and Jesus, I experienced the answers and they're all written in this book. Isältä ja Jeesukselta ja ne vastaukset, mitä mä sain, mä kirjoitin tähän kirjaan. I did not go to school to write books. I didn't go to school to write books. Mä en käynyt kouluja kirjojen kirjoittamisesta. I had an evangelist friend. Mulla oli evankelista ystävä. Dean Braxton. He said, "You have 6 books in you." Hän sanoi, että sussa on 6 kirjaa. I said, "I don't know how to write books." Mä sanoin, että mä en osaa kirjoittaa kirjoja. So I prayed. Joten mä rukoilin. And sure enough. Ja niin kuin on. I was aware I was to write and be obedient. Mä tiesin, että mun tulee kirjoittaa ja olla kuuliainen. So I sat down with paper and pen. Joten mä istuin alas kynän ja paperin kanssa. I said, "Lord, you need to write this book." Mä sanoin, että Herra, sun täytyy kirjoittaa tää kirja. I don't know what I'm doing. Mä en tiedä, mitä mä teen. He said, "Write like you preach." Hän sanoi, että kirjoita niin kuin sä saarnaisit. And that was the encouraging word. Ja se oli se energisoiva sana. And I started writing. Ja mä aloin kirjoittamaan. So I have 2 books. Että mulla on 2 kirjaa. And 2 more on the way. Ja 2 lisää tulossa. They are half written. Jotka on puoliksi kirjoitettu. The Lord loves to do the impossible. Herra rakastaa tehdä mahdottomia. If we'll trust him to do it. Jos sä luotat häneen, että hän tekee sen. He'll give us the instructions. Ja hän antaa ohjeet. He guides us. Hän ohjaa meitä. And leads us. Ja johtaa meitä. And cleans up our messes. Ja puhdistaa meidän sotkut. The Father and Jesus. Isä ja Jeesus. Love us very much. Rakastaa meitä todella paljon. And he has a plan for every person. Ja hänellä on suunnitelma jokaiselle ihmiselle. We can all leave a legacy. Me voidaan kaikki jättää perintö. In Jesus Christ. Jeesuksessa. Just start out. Aloita. Reading the word. Lukien Raamattua. Be in a spirit-filled church. Et sä oot hengellisessä seurakunnassa, hengellä täyttyneessä seurakunnassa. Listen for the instructions of the Lord. Jumalan ohjeita. And things will happen. Ja asioita tapahtuu. Good things. Hyviä asioita. Great things. Mahtavia asioita. The Lord has a great plan for all of us. Jumalalla on mahtava suunnitelma kaikille meille.
If he will touch a woman's life, jos hän voi koskettaa naisen elämää, who was sick in her mind, joka oli mieleltään sairas, in her body and flesh, kehossa sairas, divorced 5 times, eronnut 5 kertaa, married 6, naimisissa 6, he will use anyone. Ja hän voi käyttää ketä tahansa. So today I have daughters and grandchildren. I have 21 grandchildren. Ja mulla on 5 lasta ja 21 lasten lasta. And they all speak in tongue. Ja he kaikki puhuu kielillä. We don't even have to teach them to. Meidän ei tarvitse edes opettaa heitä tekemään sitä. They're around us so much. Ne on meidän ympärillä niin paljon. That serving God is just a natural thing. Jumalan palveleminen on luonnollinen asia. My grandson, his first day of school. Mun lapsen ensimmäinen päivä koulussa. When we picked him up. Kun me käytiin hakea hänet sieltä. I said, "How was your first day of school?" Miten meni sun eka päivä koulussa? He said, "Grandma, they didn't talk about Jesus one time." Niin hän sanoi, että mummine ei kertaakaan puhunut Jeesuksesta. They're just so used to it being our language. Ne oli niin tottunut meidän kieleen. He thought when he went to school that's what he was going to learn. Hän ajatteli, että se on se mitä hän oppii kun hän menee kouluun. Serving the Lord, Jumalan palveleminen, is an awesome assignment. On mahtava tehtävänanto. It's a wonderful assignment. Se on upea tehtävä. An opportunity. Ja mahdollisuus, that the Father and Jesus gives us, minkä Isä ja Jeesus antaa meille, to live the kind of life Jesus lived, elämää sen kaltaista elämää mitä Jeesus eli. And so what do believers do? Joten mitä me tehdään uskovina? It tells us in Mark 16, niin kuin Markus 16 sanoo, 14-20. I encourage you to read that. Mä rohkaisen teitä lukemaan sen. It tells us to lay hands on the sick. Siinä sanotaan Markus 16, että laittakaa kädet sairaiden päälle. And they will recover. Ja niin ne paranee. And Jesus corrects our unbelief. Ja Jeesus korjaa meidän epäuskoa. And our hardness of heart. Ja meidän sydämen kovuutta. And then he tells us to go. Ja sitten hän sanoo meille, että lähtekää. You don't have to know everything. Sun ei tarvitse tietää kaikkea. Just know the one. Tiedä, tunne hänet. That knows it all. Joka tuntee kaiken. And learn from him. Ja opi häneltä. First decide that his word is true. Mut ekana päätä, että Raamattu on totta. Study Jesus and the word. Opiskele Raamattua ja Jeesusta. Jesus is our example. Jeesus on meidän esimerkki. What Jesus does. Mitä Jeesus tekee. We do. Me tehdään. It will not fail you. Se ei petä sua. It's a great life. On upea elämä. He has set all things right. We are still learning. Hän on asettanut jo kaikki asiat kohdilleen ja me opitaan vielä. Traveling international is new. Kansainvälinen matkustaminen on uutta. But as we started learning and growing in Jesus. Kun me alettiin oppimaan ja kasvamaan Jeesuksessa. He keeps branching us out. Niin hän kasvattaa meitä oksina vielä lisää. You never get bored following Jesus. Sä et voi koskaan tylsistyä Jeesuksen seuraamisesta. It's an adventure. Se on seikkailu. A great adventure. Mahtava seikkailu. You meet brothers and sisters in Christ. Sä tapaat siskoa ja veliä Kristuksessa. Kingdom connections. Taivaallisia kontakteja. You're filled with joy. Sä oot täynnä iloa. And there are some sufferings. Ja on myös vaikeuksia. There's some persecution. On vainoa. But the joy outweighs the suffering. Mutta se ilo ylittää kaiken meidän kärsimyksen. Because you're never alone. Koska sä et ole koskaan yksin. He never leaves us nor forsakes us. Hän ei koskaan jätä tai hylkää meitä. And if we make a mistake. Ja jos me tehdään virhe. He reroutes us. Niin hän ohjaa meidät takas polulle. He's kind that way. Hän on ystävällinen siinä mielessä. The Father and Jesus are merciful and they're full of love and peace and joy and the Father wants us to have what he has.
Isä Jeesus on armollinen, siihen on täynnä rakkautta ja myötätuntoa. He haluavat, että meillä on se sama, mitä heillä on. In Acts 1:8. Apostoleet 1:8. But you shall receive power. Mutta te saatte voiman. When the Holy Spirit has come upon you. Kun Pyhä Henki tulee teidän ylle. And you shall be witnesses to me. Ja teistä tulee minun todistajiani. In Jerusalem. Jerusalemissa. And all Judea. Kaikkialla Juudeassa. And Samaria. Ja Samariassa. And to the end of the earth. Ja maan ääriin saakka. I'm here today. Mä oon täällä tänään. Not because I did anything. Ei sen takia, että mä oon tehnyt jotain. But it's what the word says will happen. Vaan mitä Raamattu sanoo, että tapahtuu. When you pursue Jesus. Kun me tavoitellaan Jeesusta. And follow Jesus. Ja seurataan Jeesusta. You will be witnesses. Teistä tulee todistajia. To your neighbors. Teidän naapureille. And I'm happy to speak to you, my neighbor. Ja mä ilomielin kutsun teitä mun naapuriksi. 4,592 miles away. Jotka on 9,000 kilometrin päässä. The only way I got here today. Ainoa, miten mä pääsin tänne tänään. Was the Father's love, grace and mercy. Oli Isän rakkaus, armo ja hyvyys. Once I gave my heart to Jesus. Kun mä annoin mun sydämen Jeesukselle. He moved in with his power. Ja hän muutti sisälle hänen himself, voimallaan. Hän itse. His gifts. Hänen lahjat. He moved in. Hän muutti sisään. And if we'll let him. Ja jos mä annan hänen. He will direct your life. Niin hän ohjaa mun elämän. As we listen. Ja kun me kuunnellaan. And step out in faith. Ja astutaan ulos uskossa. Jesus sets everything right in our life. Jeesus asettaa kaiken kohdilleen meidän elämässä. The Father in Jesus loves me so much, he loves you so much. Isä ja Jeesus rakastaa mua niin paljon ja hän rakastaa teitä niin paljon. If you would say with me, jos sä sanot mun kanssa, I have a great relationship with the Lord. Mulla on mahtava suhde Jumalan kanssa. Because he loves me. Koska hän rakastaa mua. Thank you for having us. Kiitos, että me saadaan olla täällä.